se Olo iskä. Oikein paljon tervetuloa Mökkimestareiden joulukalenterin luukku 18 pariin. Nyt saatte taas jälleen kerran tässä luukussa nähdä vähän limujen maistelua, koska tässä joulukalenterissa on ollut jo 2 limun maistelua, niin otetaan nyt vielä 3. Koska joku mökkireissu taas huomasin vaan kaupasta, että mikä ihme toi on. Siellä oli joku semmonen muumilimutölkki. Se oli joku semmonen uutuus muumimehuli, joku vadelman makunen, niin halusin ottaa testiin ja nyt näette mitä mieltä mä olin siitä. Tämmönen tarttu kaupasta mukaan. Oli niin houkuttelevan näköinen, että oli ihan pakko ostaa, niin pistetäänpä testiin. Muumimehuli vadelma. Onko kenties yhtä hyvää kuin Savonlinnan limu? On makee! On makee ja hyvä. Silleen niinku... Vaikka siihen bismossaan, niin siirrän sitä On kyllä ihan hyvä. Silleen tykkään. Ei oo yhtä hyvää kuin Savonlinna, mut maistuu. Jingle bells rock, jingle bells